Everybody want to be a bodybuilder, but nobody want to lift no heavy ass weight. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Rolling like a pit stop. Yeah. Yeah. Uskomatonta. Erittäin hyvää päivää sinne ruutujen toiselle puolelle toivottaa P.T. Waitsonen. Viime videossa suurin piirtein ihan täsmälleen samaan aikaan tässä käveli ulkona ja menossa tähän autolle. Ja silloin oli lähestulkoon säkkipimeä. Kattokohan nyt. Aurinko nousee. Kirkasta. Taitaa tarkoittaa sitä, että kesä on tuloilla. Tai en tiedä onko kesää tulossa, mutta kevät on ainakin. Kesä voi olla vähän liian aikaista sanoa helmikuussa. Nyt tässä starttaa Project Power 2 neljäs viikko. Eli tässä mennään periaatteessa niin kuin kuukauden nousuilla. Aloitetaan ykkösviikosta, noustaan nelosviikkoon, jonka jälkeen pudotetaan vähän alaspäin, jonka jälkeen aloitetaan taas uusi nousu. Niin tää on tää ensimmäisen osuuden viimeinen viikko, joka tarkoittaa sitä, että tällä viikolla mennään kaikista isompiin romuihin. Mutta tää on hieman kevennetty viikko. Normaalisti me tehdään 5 kertaa viikossa kyykkypenkki, maastaveto, kaikki. Mutta nyt me tehdään vaan 3 päivänä kaikki 3 lajia, eli maanantai, keskiviikko ja perjantai. Ja sitten tiistai ja torstai teen pelkästään penki. Muina päivinä sitten kaikki 3 lajia. Et sinänsä hieman kevennetty viikko 2 päivän osalta, eli tiistai sekä torstai. Mutta se kompensoidaan sillä, että tällä viikolla pitää tehdä ennätyksiä maastavedossa ja kyykyssä. Kaikkia aikojen ennätyksiä. Hirvittäviä lukemia meikäläisille tuossa loppuviikossa, mutta ei mitään. Mä meen päivä kerrallaan, niin kuin Edu sanoikin, että turha stressailla. Viikon päästä olevia reenejä tai kuukauden päästä olevia reenejä, niitä painolukemia, vaan pitää mennä päivä kerrallaan. Ja tänään mennään tekemään helppo reeni. Tänään on penkkikyykky, maastaveto, mutta kaikissa kuitenkin silleen easyt kuormatta, ei tarvi paljon stressailla. Jaahas, onko täällä joku myyrä yrittänyt ryömiä minun verkon alta? Perkule! Minun hieno verkko, mikä rakennetti viime kesänä. Joku on minun rikkomassa. Minä vahvasti epäilen, että tuo on auromiehen tekosia. Se on auronnut sitä vähän liian läheltä, kauha ottanut kiinni ja repäissyt minun hieno verkon rikki. Timo Naapila. Keitä vaan reilummin kahvia. Nukkunut 2-3 tuntia vaan. Selvä homma. Viime jaksossa Timo sulle ei kahvi maistunut. Maistuuko tänään? Nyt maistuu. Onko tänään parempi päivä? Tänään hyvä päivä. No niin, viime jaksossa mökötit. Mut kuulemma minun keittämät kahvit ei ole riittävän vahvoja, niin tuot. Riittääkö yksi vai otetaanko 2 miehen? Otetaan yhdet. Tuommoiset off the suukki, huukki pre-workout sotit ja kahvitöppönen. Ja tuota aluetta kutsutaan kuntosaliiksi, missä me viihdytään yllättävänkin paljon aina lähestulkoon päivittää. Me viihdytään, mutta kuulutaan ainakin aikaa siellä. Ehkä se pitääkin ottaa irti. Eikö se ole riittävästi voimaa? Se pitääkin ottaa irti. Eikä tämän projektin jälkeen saa sen auki? Ei se auki. No yhden toisen valmistajan tämmöset shotit lähtee irti, vaikkei ota tätä muovijuttua pois. Mennä vaan!
days later. Tervehdys vaan! Tässä sillä moottoritiellä ajellaan kohti Helsinkiä ja määränpäänä PTV-kyn Pitäjänmäki, jossa tämänpäiväinen harjoite suoritetaan. Monesti mä alkuviikon treenit tein aina tulla Porvoossa ja loppuviikkoon kohti sitten, kun alkaa sarjapainot nousemaan, niin sitten menen tuonne Pitäjänmäelle, koska siellä on kuitenkin vähän paremmat puitteet tuohon voimailuun, esimerkiksi monolifti ynnä muuta. Tällä hetkellä olo on todella tahmea. Kello on nyt 2:50 iltapäivällä ja mä oon käytännössä nukkunut koko päivän. Mä heräsin 10:00 syömään aamupalaa ja siitä mä taisin sit pikkuhiljaa kömpiä takaisin sängyn perille ja sieltä heräili joku puoli tuntia sitten, niin mä oon täysin kujalla, mutta täytyy tuossa nuuhkia ammoniakkia ja pitää treeniboosteria, jos mä sen päivä siitä lähtis käyntiin. Aurinko. Tarkoittako tämä siis, että kesä on tulossa? Saa tulla minun puolesta, jos on tullakseen. Opiskelu on tärkeää, mutta isot hauvikset on vielä tärkeämpää. Samaa mieltä. Punttis sali tohon suuntaan. Kyllähän meikäläinen on konahtanut niin pahasti, en mä töitäkään jaksa tehdä. Täällä on mulla tää orja. Samsa luulee edelleenkin, että mä aion maksaa sille jossain vaiheessa palkkaa. En mä oikeesti maksa. Katsotaan miten pitkä toi Samsa jaksaa tossa olla ilman palkkaa töissä. Tai kunnes se tajuu, että mä en maksakaan sille mitään. Tähän on kato mennyt hyvin ammattimaiseksi tämä. Ei mulla ole aikaa enää kato mitään töitä tehdä, kun pitää reenaa. Haluaisin liittyä kuntosalijäseneksi. Saanko liittyä? Kuinka monta se maksaa? 100 €. 100 €. Normaali, vain sinulle. Normaali hinta 47 €, mutta omistajalle 100 €. Kyllä. Kyllä me kaupat tehdään. Se oli tämmönen hupsuttelutreeni tänään, eli säästetään kaikki panokset seuraavaan treeniin, minkä tulette näkemään. Nyt eletään keskiviikkoa, huominen on ihan semmoista herkistelyä ja sit perjantaina nytten tähänastisesti kovin setti, mitä tällä voimajaksolla tullaan tekemään. Ei todellakaan tule olemaan kovin, mutta tähänastisista niin kovin. Siellä mennään semmoisiin painoihin, mitkä alkaa meikäläistä vähän pelottamaan, mutta ei se mitään pelko lisää vähän yritystä. Wake up! Ammoniakkia moni aina kysyy, että mitä siinä ennen kovaa nostoa voimanostat haistelee, niin se on ihan puhdasta ammoniakkia, eli oikeastaan koko homman idea on, että tää haisee niin voimakkaalle ja pahalle, että se on vähän semmonen niin kuin avokämmen sun aivoille, mikä taatusti herättää, vaikka olisi vähän väsyneempikin päivä. Mulla on tulossa oma ammoniakki myyntiin verkkokauppaan nimeltään Wake Up. Ja ihan takuun varmasti herättää, vaikka olisitkin vähän unelias. Tää on tullut verkkokauppaan lähiaikoina, en lupaa milloin, mutta toivotaan, että pari viikon sisään. 2 days later. Pikainen kuntotsekki.
Niin Kalevi, tässä on semmonen yksi hyvä juttu, että voimatasot alkaa olemaan kuin voimanostajalla, mutta onneksi ulkonäkö ei kuitenkaan ihan vielä sitä samaa. Niin, ei ole kasvanut niin kauhean voimamaha. Pitäisikö meidän Kalevi semmoista voimamahat kasvattaa? Näytäpä sinun voimamaha, näytäpä. Vau, mikä maha, vautsi. No niin, Kalevi haluu kans ruutuaikaa kuulemma. Kalevi haluu kans sinne YouTubeen kuulemma, sinne kissavideoihin, suosituimpiin kissavideoihin Kalevi haluaa YouTubeen päästä. Niin, annetaan Kaleville vähän nyt ruutuaikaa, niin saat nautiskella tässä huomiosta. Niin, nyt siinä kuule parikymmentä tuhatta ihmistä kahtelee, kun Kalevi saapi aamurapsutukset. Oi, miten kaunis. Lähestulkoon keväinen talvi-ilmasto siellä, joo. Ei vois vähempää kiinnostaa. Näin se tietty menee, että jos iskä ottaa herkkuruokaa, niin sit Kalevikin saa herkkuruokaa, eikö vaan? Joo. Häppäppäpp, pitää odottaa. Pitää odottaa, Kalevi. Sheba. Niin, iskäkin ottaa yhden pussin sen sebaa ennen treeniä. Alkaa kulkemaan. Tää on se salainen ase. Tää on Kalevi se juttu, mistä ei oikein saisi puhua, niin mä käyn aina ennen treeniä mä vien vessaan ja Kalevi syön tämmösen yhden paketillisen seepaa ja sitten mä menen kyykkäämään. Pojat ihmettelee, että miten se joka viikko vaan nousee 20 kiloa se sarjapaino siinä kyykyssä, mutta se on tuota seepaa kun ottaa vähän äppäppäppäppä. Niin Kalevi, seepaa, niin. Tänään aamupala mulla on hieman erinäköinen ja ihan sillä verukkeella, että kun tänään pitää olla tosi vahva, niin tänään pitää sitten niitä varmaan niitä hiilihydraatteja saa nyt tosi paljon. Ja nehän voisi ottaa kaurapuurosta, mutta se olisi niin paljon mukavampi ottaa niitä nää sämpylästä pullavasta jogurtista ja muroista. Protein. Wait a minute. No protein. Carbs. Carbs. Vitamins. No niin, nyt minä sitten syön teidät kaikki tästä näin, tahmeelta. Voi sanoa, että ei ollut ehkä se ihan niin kuin paras lataus päällä, mutta tässä voimannostossa on ehkä yksi siistempiä asioita se, että
ihan turha selitellä. Jos ei nouse tai jos on tahmeita, niin silloin on liian vähän voimaa ja näin se menee. Mut tota, penkissä piti saada se kolme. Ota, ei kun penkissähän mä sain kaikki kolme. Eli 3-1-190, ne nyt tuli sieltä. Vähän tyylivapaasti, mutta tulipahan kuitenkin. Vedossa piti saada 3-1-300, se jäi sitten kahteen onnistuneeseen suoritukseen. Viimeinen sitten, itse ensimmäinen ja viimeinen yritys jäi sitten tekemättä. Mutta siitä huolimatta se oli ennätys vedossa. Mä oon kerran vetänyt 300 ja nyt mä vedin tässä reissä, mä vedin 2 kertaa sen 300, niin on se kuitenkin ennätys, joten voi olla ihan tyytyväinen, vaikkei sit ihan niinku tavoitteet täyttynytkään sen osalta kyykyssä. Vähän kostautumaan semmosen litran verran join semmosen maitopohjasta palautusjuomaa, niin kun huomasin ensimmäisessä yrityksessä, niin ihan hirveä pieru tuli siellä pohjalla ja sehän jäi sinne kuin kivipohjaa, ei mitään asiaa, uusi yritys. Siinä oli sitten vähän niinku kaikki pielessä, vois melkein sanoa, että ensinnäkin tuntui ihan just, että paskat tulee housuun. Toinen, mä en saanut vedetty happea kunnolla. Ja sitten kolmas, kun irrotin tangon telineestä, niin kauhean vihlasu alaselkää. Mä olisin varmaan sanonut, että lopetetaan tähän näin, jos olisi vaan pystynyt sanomaan, mutta siinä on niin kova paine päällä sisällä, että ei sitä niin pihahustakaan saa suusta ulos, joten ei siinä jäänyt vaihtoehtoja, kun mennä alas. Ja tosi korkeaksi se jäi, ei auta mitään, mutta se oli tommonen niin puolikas kyykky, mutta näillä meni tältä kertaa, mutta siitä huolimatta siinä oli 20 kiloa enemmän mitä koskaan harteilla, niin nyt on punnittu tommonen vähän raskaampikin paino kyykyssä, niin se aina helpottaa tosi paljon, kun se on kerran jo kokeiltu. Niin ensi kerralla mua ei jännitä lähellekään niin paljon, koska mä en tiedä miltä se tuntuu, mutta aina kun menee uudelle lukemalle, niin siitä tekee itselle vähän liian ison asian ja sä rupeat stressaamaan ja jännittämään ja pelkäämään sitä. Vaikka kyseessä voisi olla ihan pieni lisää, mutta se on aina uusi numero, niin mulla on vähän ongelma, että mä teen siitä vaan liian ison numeron siitä kohdassa. Toimiston ovi kiinni, avaimet toimiston sisällä. Ja toimistossa mulla on kaikki avaimet, auton avaimet, lompakot, kaikki mitä mä tarvitsen. Mä en voi lähteä yhtään mihinkään täältä salilta. Työntekijälle Samsalle soitteli, se oli kerennyt aika kauas. Hierojalle Tonille soitteli, sekin oli kerennyt aika kauas. Ja ei siinä mitään, sitten talkkarille puhelu ja talkkari tuli jonkun tunnin odottelun jälkeen aukaisemaan ovea. Ja ei se mitään, mulle jäi tosi kova nälkä tästä treenistä, mikä on tärkeetä. Ensi kerralla. Saakeli Siri, kuinka turha keksintö joku puhelimessa Siri. Lähtee aina yksinään päälle ja rupee etsimään jotain ihan hämäriä juttuja. Mut mulle jäi tästä treenistä nälkä päälle ja mä tiedän ensi kerralla kun mä laitan noin painot sen tankoihin, niin mä vedän silleen, että kattoon tulee reikä kun mä tärätän ne sinne asti. Se on hyvä, mut jää vähän harmittamaan, mut mulle jäi se nälkä. Ja mä tiedän, että ensi kerralla mä pyyhin olla lattialla kaikilla painoilla. Cool. Fitness-tukulla tän viikon sunnuntaihin asti, eli 24. päivä, tarjous voimassa kaikki Zeynep Nutrition tuotteet 2-1 hinnalla. Eli se on -50% alennus. Ostat vaikka 2 off-the-hookia, maksat vaan niistä toisesta. Alhaalla linkki sinne, käykää klikkailemassa. Ja tän kuukauden loppu, eli 28. päivä, helmikuuta. Vielä siihen päälle voi hyödyntää koodia PTV10, jolla saa vielä -10% kaikista Zeynep Nutrition sekä Zeynep tuotteesta eli vaatteesta. Eli nyt on mahdollisuus tämän viikon sunnuntaihin asti käyttää 2-1 hinnalla settiä ja siihen vielä -10% koodi, niin nopeasti jollain amismatiikalla se on tyyli joku -60% hinnasta, eli ei jää juuri mitään maksettavaa. Lippiksi, huppareita, T-paitoja, tanktoppeja löytyy osoitteesta www.ptv10.fi. Jos haluatte tukea meikäläisen matkaa kohti avaruuteen, niin käykää tilaamassa noita vaatteita. Ja sitten verkkokaupasta löytyy myös treeniohjelmia lihasmassaan, voimahankkimiseen, kiinteytymiseen, laihduttamiseen. Kokemustahan tässä on toistakymmentä vuotta, joten tiedän mistä puhun. Eikä tarvi edes hävetä sanoa sitä. Mutta hei, tyypit. Kiitos kun katsoitte videon. Jos tykkäätte tämmöstä setistä, tilatkaa kanavaa. Jos et tykkää, niin painakaa vaikka ne peukut sitä alaspäin. Mutta tää oli tämmönen tällä erää. Katsotaan mitä tähän ensi kertaan. Moro. Everybody wanna be a bodybuilder, but nobody wanna lift no heavy ass weight. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Yeah, buddy. Yeah, buddy.